en omedlig vilja. Jag är ingenting än en omedlig vilja, en omedlig vilja. Kiitos. Tervetuloa tänne Black Boxiin. Me ollaan Arosa Ensemble ja esitetään tänään mun säveltämääni musiikkia Edith Södergranin runoihin. Ehkä jo nokkelimmat huomasivatkin, että ruotsiksi mennään. Edith Södergran on Suomen kansainvälisesti ehkä tunnetuin runoilija ja nämä tekstit on nyt about 100 vuotta vanhoja. Mutta musa on uudempaa. Det har du. Hui, hopsan. Hopsan. No niin. Det har du helt rätt i. Och det fina är sättet som man kan kombinera gamla texter och helt modern musik och få någonting vackert att hända. Första låten heter Rosen.
Den andra låten hette Mitt liv, min död och mitt öde. Eli elämäni, kuolemani, kohtaloni. Tällaisissa kepeissä aiheissa mennään eteenpäin. Ja seuraava kappale on nimeltään Syster. Ja tror på min syster. Eli uskon siskooni. Sitten voi itse miettiä, että onko kosmisesta sisaruudesta vai ihan sukulaissuhteista kyse. Jag går i öknen och sätter mig ensam på berget på djävulens sten. Jag sorgerna väntar sen tusen år. Jag har en syster, jag har en syster, jag har en syster. Älvorna. Dag på hennes bröst, hon var skön. Att otros av gudar
jag vill tala. Mina ord skola falla som glödande bränder i hopen. Jag vill tala. Mina ord skola falla som glödande bränder i hopen. Det finns ingen hand som rör vid mitt hjärtas yta att det själv är. Och dock tror jag mig samla åskornas gördel kring mitt bröst, kring mitt bröst. Som glödande bränder i hopen. Men åskan i mitt bröst, den ska falla som ett skott. Jag är en gud i vilken ovägen rasar. Med sugande ögon drager jag alla in i min själ. Det var ord mitt hjärtas vid. Eller jag vill tala, mina ord skola falla som glödande bränder i hoven. Haluan puhua ja saneni tulevat putoilemaan, kuten palavat kekäleet ihmismassoihin. Eli taiteilijuudesta oli kyse tässä kappaleessa. Seuraavaksi sukelletaan unien, unelmien maailmaan. Ruotsin kielessä dröm. Voi ne tarkoittaa molempia. Voi ihan itse päättää, että kummista mahtaa olla kyse, mutta joka tapauksessa ne unet tai unelmat ovat tällä kertaa hirvittävän vaarallisia. Ne voivat käydä toteen. Niin. Gå icke allt för nära dina drömmar.
tjuta och förstå ingenting. Det har var endast sina egna tankar. Gå icke allt för nära dina drömmar. Det är och en osanning. Det borde gå. Det är och ett vansinne. Det vill jag stanna. Että lähtee korviksetkin. Seuraava kappale on itse asiassa Arosa-ansamblen ensimmäiseltä levyltä, ja haluaisin tässä kohtaa pointata, että tälle kappaleelle uuden elämän ja uuden sovituksen antoi Heidi Kiviharju. Ja tämän biisin nimi on Upptäckt. Hand are a hemma.
paljon parempi kuin alkuperäinen, sanoisin. Käykää itse toteamassa tämän. Kiitos Heidi. Kiitos Marja. Seuraavaksi mennäänkin sitten oikein sinne maanisuuden huipentumaan. Eli tämä kertoo siitä, kun elää sellaista kautta omassa taiteilijuudessaan, että tuntuu siltä, että voi vaan poimia auringonkin taivaalta ja murentaa sen palasiksi. Soul. Jag är säll, järva morgon sol, lys mig i ansiktet, rör vid min panna. Nej, du hörde mitt högmodiga hjärtas svar. Mot lite det där kanske mjukare toner. No joo, miten se nyt ottaa? Kutsutaan kuitenkin, kun mennään vähän tälleen isimpiin biiseihin, niin kutsutaan kuitenkin vähän lisää jengiä lavalle.
täältä saapuvat, ei he ovatkin jo täällä. Olisi pitänyt olla, oi kauhea, kun mä säikähdin, mahtavaa. Hei hyvät naiset ja herrat, täällä on meillä ihan hirvittävä rivi puhaltajia. Mä heidät tästä esittelen, nyt voitte sitten taputtaa. Hannu Lamminmäki, pasuuna. Matti Vuolahti, pasuuna. Sitten meillä on täällä Martti Vesala, trumpetti. Jasmin Afane, trumpetti. Ja Kalle Kataja, maailman siistein soitin, käyrä torvi. Onnistuivat yllättämään. Seuraava kappale on nimeltään Schubesek.
vaiheessa konserttia mä haluaisin kertoa teille, kuinka ihana tässä salissa on soittaa. Me oltiin täällä eilen rakentamassa tätä konserttia ja tää on kyllä, minä olen aika monessa salissa käynyt soittamassa kaikenlaista musiikkia ja tämä on kyllä aikamoinen etuoikeus olla täällä tekemässä tällaisessa mestassa ja tällaisten tekniikan tyyppien kanssa. Saliäänestä meillä vastaa tänään Mikko Ingman. Hän on tuolla valaisusta huolehtii Jukka Kolimaa. Ja jos ette jo tienneet, niin tämähän siis striimataan internettiin. Ja sen toteutuksesta vastaa Keijo Lahtinen. Et stort taktitekniikka. Sitten olette ehkä huomanneet, että tuolla meidän taustallamme aina välillä näkyy jotain kaikkia ihania kuvia. Ja niistä ihanista kuvista on vastuussa Hannu Huhtamo. Hannu Huhtamo on, kuulkaa, ihan maailmanluokan äijä. Hän on valotaiteilija, hän tekee ihan mieletöntä valotaidetta, niin kuin valomaalausta, long exposure, light art. Long exposure. Joo, Ja Hannu on ohjannut tämän seuraavan biisin musiikkivideon, joka tulee tuolla lokakuun puolella toisen sinkun myötä ulos. Ja se on kyllä, mä voin jo nyt sanoa, että siitä tulee ihan sairaan ihana. Kyllä. Ja helt samma åsikt. Nästa låt heter alltså Stjärnorna, tähdet. Ja se taitaa olla yksi mun lempiteksteistä kyllä, Södergranin teksteistä näissä kappaleissa. Se tunne, kun seisoo täydellisessä pimeydessä ja yläpuolella on tähti taivassa. Thank you.
Sinkku. Yes. Tämä oli juuri oikea reaktio. Kyllä. Sitä voi kuunnella kaikista Spotifysta. No ihan kaikesta. Mistä nyt musiikkia nykyään kuunnellaan? Kyllä. Ennen kaikkea livenä ihan kohta. Meiltä on tulossa, tai siis tänään nyt ollaan kuultu siis lähinnä nyt tulevan toisen albumin musiikkia. Toinen albumin Granit tulee ensi vuoden alussa Eclipse Music sen sieltä julkaisee. Mutta nyt kuullaan toi viime perjantaina ilmestynyt sinkku, Sugar Dagar. Bevarat i en smaklyfta Fjärran är mitt hjärta beläget på en avlägsen ö Vita fåglar flyger fram och åter och bringar budskap Att mitt hjärta lever I'm
dagen och väntar på natten. Jag ligger hela natten och väntar på dagen. Jag ligger 20 i paradiset sträckort. Jag vet att jag icke blir frisk. Jag icke blir frisk. Längtan och drarsjuka blir aldrig bättre. Jag feber som en jävels. Jag svettar satt mig som ett klippigt blad. Jag vet hur det lever av kol och sand på vassa stenar. Oh. Jag vet hur det lever av kol och sand på vassa helt jättefint att få uppträda för er alla ikväll. Aivan mahtavaa esiintyä teille kaikille tänään täällä. Ja sitten meillä onkin pikkuhiljaa viimeinen kappale. Niin, mutta ensin nyt kerrotaan, että ketkä täällä esiintyy. Me ollaan siis Arosa Ensemble. Meillä on kitarassa Juhani Grönroos. Valkoisessa kitarassa Joona Hasan. Rumpuja soittaa Niklas Alsveg. Bassoja valtava määrä pedaaleja Kalle Ylitalo. Sävellys, kiipparit, laulu Maria Alsved. Tack. Laulu Minsku Tammela. Ja laulu Heidi Kiviharju. Me olemme Arosa Ensemble. Ja nyt on aika kiittää, että tulitte tänne. On ollut jotenkin tosi ihanaa, mutta nyt tulee vikabiisi. Mutta tämä on semmoinen tosi semmoinen voiton marssi. Tämä sydämissänne, menkää koteihinne ja pitäkää huolta itsestänne ja läheisistänne. Sanna Uudu.
Arosa Ensemble. Kiitos. Ett jättestort tack till alla.